No niin, rakkaat katsojat, se on Sonny Crockett ja Rico Tubbs palanneet Miami Vice-televisiosarjan 3. seasonissa ja siihen me paneudumme tänään. Tää on 86 vuodelta tää 3. season ja tässähän oli poikkeuksena se, että aikaisemmat mitä mä oon kattonut sieltä Acemanin lahjoituksista, niin ne on ollut jenkkilevyjä, mutta nythän nämä oli sitten kyseessä ihan suomalaiset levyt ja sen näkee tuolta ikärajasta, mikä on tuttu vanhaan tyyliin, se on 18, sitten se on ollut armotonta peliä. Ei, se tarkoittaa sitä, että toi neliö, että sitä ei ole tarkastettu, vaan se on vaan ilmoitettu ja ilmoituksen sai tehdä ilmatteeksi, kun vaan pisti laatikko 18 siihen. Nämä on nyt sillä lailla, että nämä ei ole flippereitä nämä levyt, että nämä on 4 jaksoa per levy on sitten niin kuin per yksi levy ja levy on yksipuoleinen sitten kyllä. Ja tässähän oli poikkeuksellista se, että toisin kuin aikaisemmissa Miami Vice seasoneissa, niin tässä ei ollut niinku sellaista tupla pilottijaksoa, 90 minuutin jaksoa. Tämä alkoi heti niin kuin ihan siis normaalipituisella jaksolla. Ja siis tosiaan, niin jos ei joku tiedä eikä ole katsonut aikaisempia jaksoja, niin kyseessähän on siis tosiaan Sonny Crockett ja Rico Tubbsin seikkailut Miami Vicessa, jossa he työskentelevät Miami Vicella ja selvittävät sitten kaiken näköisiä rikoksia sitten Miami-alueella. Yleensä he ovat undercover-kyttinä sitten milloin mihinkä soluttautumissa, oliko se sitten asebisnes tai huorabisnes tai huumebisnes, niin nämä tyypit soluttautuvat sinne ja ratkaisevat sitten rikoksia. Tämähän on tunnettu siitä Miami Vice siitä, että tämä on ollut tämmöinen tyylin airue tosiaan 80-luvulla, että vaatetyyli ja autotyyli ja asetyyli ja musiikkityyli, eli tosiaan niin kuin, tunnetustihan tässä on sitten toi Jan Hammerin teemamusiikki ja muutenkin tehnyt niin kuin joka jakso on sitten omin takeista ja hyvin aikakaudelle tyypillistä musiikkia ja tämänhän tuotti sitten Michael Mann ja tämä tehtiin CBS-televisiokanavalle ja tämä on ehkä Michael Mannin mahtavasta urasta niin kuin ehkä se kenties se parhaiten tunnettu teos sitten kyllä. Tässä tosiaan käydään nyt jokainen jakso sitten läpi tai ainakin käydään sitten niin kuin puolet läpi. Nythän toisin kuin aikaisemmin mä teen nyt sillä lailla, että mä nauhoitan näitä sillä lailla, että mä en ole kattonut vielä koko seasonia, että mä paremmin muistan nämä alkupään jaksot. Vaikka mulla on tässä muistiinpanot, niin se voi olla vähän vaikeaa sit muistaa, että mitähän siinä nyt tapahtuu siinä 3. jaksossa, sit kun on tosiaan niin 3 viikon aika, sanotaan 3 viikon aikavälillä aina tuosta juoksumaton päältä näitä kattelen sitten aamuisin sitten, pyrin yhden päivässä sitten katsomaan. About mä oon pitänyt aika hyvin tätä tahtia sitten jo. Tosiaan niin. Tässä oli vähän erilaiset alkutekstit sitten, että ne tuntuu, että pyörii se musiikkikin vähän nopeammin. Voisikohan se johtua siitä, että nämä on PAL-levyjä, eli eurooppalaiseen kuvasysteemiin tarkoittaa jo levyjä. Toisin kuin ne aikaisemmin tuli NTS, niin musta tuntuu, että sen musiikki menee vähän nopeammalla temmolla sitten. Että se saattaa johtua siitä, tai sitten se on vaan niin kuin muutettu tahalteen siihen, who knows. Mutta toinen muutos alkutekstin jaksoon on se, että siis ne on erilaiset se tekstifont, tai siis se fontin niinku semmoinen hohtavuus on eri värinen siinä sitten, onpa isoja eroja kyllä jo. Mutta siis tosiaan Don Johnson ja Philip Michael Thomasin, jotka on ne päähahmot, niin heidän lisäkseen tässä on sitten tietysti poliisipäällikkö Castillo, jota näyttelee Edward James Olmos sitten, ja on sitten myöskin se Trudy ja Gina, mitkä on ne naispoliisit, ja sitten on Switek ja Sito on sitten tärkeitä hahmoja tässä pollarihahmoista sitten. Kaikki nähdään tässä seasonilla kanssa sitten ja näin. Se mikä shokkeerasi minua todella paljon kun aloin katseleen tätä, mitä Sonny sinulla on tapahtunut, voi juman kautta, tämä mies on lopettanut tupakoinnin kokonaan. Siis se poltti kuin korsteeni 1- ja 2-seasonissa, mutta nyt on jotain tapahtunut. Sonny ei polta enää rööki. Se olisi jotenkin voinut ehkä integroida tähän tarinaan. Niin mä oikein pistin oikein silmään että niin se ei vedä ollenkaan röökiä. Itse asiassa kauheasti muitakaan hahmoja ei tässä ehkä tupakoi, niin ihan siihen tahteen, mitä aikaisemmissa seasonissa. Mutta olisi ollut kiva, jos se olisi ollut vähän niin kuin tämmöinen Let Halveapon tyyli, että joo, vittu, mä oon alkanut syömään koiran keksejä tällä, tai jotain muuta, niin kuin vittu hodareita tai jotain semmoista. Että nyt mä koitan lopettaa tupakoinnin. Itse asiassa mä vähän ihmettelen, että siis missä kunnossa Sonny on tässä, niin siis ihan teräksen kovassa kunnossa, niin
miten se voi pysyä niin hyvässä kunnossa, kun siis se aina vaan, siis se näkyy, oikeastaan se vaan niinku ryyppää. Siis aina mitä sen niinku nähdään nauttivan on roskaruokaa ja ryyppää. Mä en oikein usko, että se tekee töitä niinku about kellon ympäri, että missä vaiheessa se kävisi niinku treenaamassa jotain. En mä tiedä, mutta se on sitä movie magicia kyllä joo. Sitten semmoinen, mikä Sonysta vielä piti mainita, mun piti itse asiassa aikaisemmin jo mainita tässä, mutta mainitaan se nyt tässä, niin mä tykkään sitä Sonyn äänestä, Don Johnsonin äänestä, siis tulee mieleen Michael Wincott, se on niin kuin, well, I don't know anything about that, I just gonna shoot your face out. Näin niin kuin esimerkkinä, ei se nyt taida kyllä ihan tollain sanoa, mutta samanlainen ääni, mulle tuli mieleen, että vittu tää kuulostaa tosi tutulta. Michael Wincott, eli tämä jätkä, ketä on esimerkiksi Crowissa ja Alien 4:ssa, niin se tuli mieleen tuosta äänestä. Ja sitten ehkä viime kerralla taisin puhua paskaa, että siis Sonylla ei ole enää sitä tuttua asetta täällä, eli ootas nyt mä kirjoitin sen ylös tähän, toi Brenten oli se ase, mikä sanottiin, että se on harvinainen ase, se vaihdettiin Smith ja Wessoniin, mutta kyllä mun mielestä tässä oli vielä se Brenten, mutta niin okei. Tämä Season 3 alkoi USAssa sitten 26. syyskuuta 1986, ja siellähän Nobody-niminen katsoja tiesi kertoa, että Suomessa Miami Vice alkoi. Mähän kyselin tätä viime jaksossa. Suomessa Miami Vice alkoi sitten 6. syyskuuta 1986. Eli periaatteessa kun Suomessa alkoi Miami Vice, niin täällä oltiin jo 2 seasonia jäljessä. Eli silloin USAssa oli tullut jo Season 3. Tästä just hyvin pystyy päättelemään, että esimerkiksi joku V-sarjakin tällä ja Ritariästit ja kaikki tällainen MacGyver, niin ne tuli Suomeen paljon myöhemmin kuin mitä ne oli sitten alun perin ollut USAssa, että niin kuin toista se on nykyään, niin kuin, tiedätkö, vaikkei nyt edes ilman suora toistoakaan, niin silti TV-sarjat tulisi hyvin ripeästi niin kuin meille tänne niin kuin televisioon esitettäväksi kuin mitä ne on sitten USAssa. Että ajat on ehkä siinä mielessä hyvin paljon erilaiset. Mutta nyt sitten itse jaksoihin, ja ensimmäisessä jaksossa oli tietty, Liam Neeson oli ensimmäisessä jaksossa vieraileva tähtenä. Eli semmoinen kuin When Iris Eyes Are Crying on tämmöinen IRA-draama sitten, että Liam Neeson on semmoinen pappismies, joka on tullut USAhan, ja sitten se Gina, tämä yksi naispoliisi, on sitten vähän rakastunut siihen, niillä tulee vähän tämmöistä sutinaa siinä, ja käykin ilmi sitten, että Liam Neeson onkin sitten IRA-terroristi, ja sitten semmoinen brittiagentti tulee sinne sitten tekee yhteistyötä, ja ne jää vähän niin kuin träkkään sitä sitten, ja käy ilmi, että Liam Neesonilla onkin pahat mielessä, että se meinaa käyttää Stinger-ohjusta räjäyttääkseen Concorde-lentokone, mikä on matkalla Lontooseen, että muistatte, Concorde on niitä semmoisia yliäänimatkustajakoneita, ja niiden käytöstä vissiin luovuttiin 80-luvun lopussa, koska niissä oli sellainen käytännön ongelma, että kun ne lähestyy asutuskeskuksia, niin se moottorin jyrinä on niin kova, että se saattaa jopa rikkoa ikkunoita sitten. Tämmöinen pieni Concorde-fakta, jos oikein nyt muistan. Mutta joo, semmoinen ihan hyvä avausjakso ja vähän erilainen jakso, ja siinä oli Itsy taas mukana, että mä en selittänytkään sitä vielä tässä jaksossa, mutta itse on näitä tämmöisiä ilmiantaja-äijä, mikä tekee aina silloin tällöin yhteistyötä sitten Sonyn ja Tubsin kanssa sitten joo. Tässä oli aika paljon tällaista poliittista kannanottoa. Muistetaan se, että siis IRA oli aika kuuma peruna tähän aikaan sitten, ja on se varmaan vieläkin, mutta siihen aikaan varsinkin, että oli justiin näitä Lockerbien terroristi-iskuja, mä en muista oliko se nyt IRA, mutta kuitenkin siis semmoista euroterrorismia oli, mikä IRA hyvin vahvasti assosioitiin, niin sitä käsitellään tässä jaksossa. Joo. Tässä oli sekin äijä, oli se, joka Bondissa näyttelee sitä Gogolia, niin se oli sivuosassa tässä. Ja Jeff Favey oli asekauppias. Ja se saakelin kusimulkku Jeff Favey, niin se myy aseita ja räjäyttää Sonyn Ferrarin. Sonyn, eli Don Johnsonin Ferrari räjäytetään sillä singolla sitten. Että voi perkele, mikä persereikä. Mutta loppu hyvin, kaikki hyvin. Asianomaiset saavat ansionsa mukaan. Ja ihan tämmönen perus 3/5 jakso oli kyllä tämä. Ihan hyvä alku, ei se mitään. Sitten seuraavaksi oli semmoinen kuin Stones War, ja sitten tässä tulee takaisin tää jäbä Ira Stone, eli se Vietnam-veteraani, joka oli Don Johnsonin, eli Sonny Crocketin armeijakaveri Vietnamin sodassa, niin se palaa tässä, ja sillä on taas toinen kohde kiikarissa. Se saa
sellainen reportteri, niin se saa haltuunsa videokasetin, jossa näkyy, että USA-laisia sissejä tai sotilaita on sitten ilman lupaa, ainakaan hallituksen virallisesti ilmoittamaa lupaa, ne on Nicaraguassa sitten tekemässä tämmöistä joukkomurhaa ja pappikin ammutaan ja tällä. Ja tää on kuumaa tavaraa tää videonauha ja totta kai sitten Ira pääsee sitten Miamiin ja se ottaa yhteyttä Sonyin, että vittu nyt on kyllä kuuma nauha ja sitten Sony on, että ai jaa, pornovilmiä vai ei, vaikka se on Sony näkee sen ja sitten totta kai CIA sitten alkaa metsästään tätä Iraa ja tämmönen. Ja tässä oli vissiin taisi olla se, että vähän niin kuin brutaalimpi jakso, että sitten tässä oli tämä sama äijä, se Sergeant, mikä myi huumeita toisessa edellisessä Ira-jaksossa sitten, niin, siis Ira Stone-jaksossa, niin sillä oli irtileikattuja korvia, oli mitä se on, niitä sissisodassa Nicaraguassa ja hyvin tämmönen, myös tämmönen poliittisesti kantaa ottava jakso. Se on muuten vähän kummallinen, koska tässä tässä Sony sai Ferrarin sen räjäytetyn tilalle kyllä, joo. Ei mitään kummallista siinä kyllä. Ja sitten se oli hyvä, kun se sai sen Ferrarin. Alkoi Crocketin teeme soimaan siinä, totta kai, of course. Ihan hyvä jakso tääkin oli kyllä. Mä annan tällekin 3,5 tähteä sitten. Sitten oli loistava jakso, siis Killshot. Killshot, näissä muuten ei ollut sitä, jos ihmettelet, miksi mä pistän sitä kuvaa, näissä itse DVDissä, siinä menussa ei ole semmoista niin kuin jaksokuvausta, vaan se on niin kuin näissä DVDiden takakansissa sitten, että sieltä voi lukea, jos kiinnostaa sneak peekia, tietää, että mitä seuraavassa jaksossa tapahtuu, mutta Killshot-jakso oli semmoinen, missä Sony on semmoisessa, mikä tää on tää peli, tää tämmönen, Jai Alai. Se semmoinen, mikä on siinä alkutekstijaksossa, mitä pelataan sillä semmoisilla kouruilla ja sitä vedetään vähän niin kuin squashia, mutta se pallo menee vaan pirusti nopeampaa ja se on ilmeisesti suosittua siellä Miamissa päinä. Niin semmoinen pelaaja on sitten sekaantunut huerebisnekseen ja nämä prostituuttipitäjät sitten, bordelin pitäjät sitten lavastaa, että se on niin kuin tappanut mukaan yhden näistä prostituuteista, kun se oli kamoissaan siellä ja näin ollen sitten alkaa kiristää sitten sitä, että me sanotaan sun veljelle, joka on tämmöinen DEA-agentti, sit, mikä on Sonin kaveri, että me laitetaan se nauha niille sitten, sä oot tappanut tämän. Ja tässä sitä just tuli tämmöinen kiristys. Tämä oli tosi hyvä jakso, hyvin käsikirjoitettu jakso. Ja siis tässä oli hyvään tämmöisen Miami Vice-tyyliin, se jäi sitten tää auki tää loppu, että mitä siinä käy. Se, Michael Mann, produced by, teksti tulee siinä. Että se saa käyttää vähän mielikuvitusta. Mä annan tälle 4/5 tälle pisteitä tälle jaksolle, se oli tosi hyvä. Ja hyvä oli tämä seuraavakin jakso, nimittäin Walk Alone, ja tässä oli semmonen järkyttävä tapaus. Heti alussa oli tämmönen rutiini, tämmönen huumeratsia sitten baarissa, ja sitten Tupsilla on uusi tyttöystävä, mikä oli antanut itse asiassa vinkin siitä, ja sitten tuleekin ammuskelu yhtäkkiä siellä, se dealeri ampuu, ja sitten se ammutaan tällä, ja sitten kaikessa tässä tohinassa se saa kuulan kalloon se Tupsin tyttöystävä, se on se perkele vittuuntunut siitä ja sitten jäljet johtavat syltytehtaalle ja käykin niin sitten, että Tups joutuu menemään undercoverina sinne vankilaan niin kuin vankina, koska siellä on semmoinen kusimunavartijoiden huumebisnes, että ne diilaa niin kuin vangeille sieltä, ne kiristää huumekauppiaita, joita on sinne pidätetty, niin että ne saa osan siitä huumediilausbisneksestä sitten vankilan ulkopuolella. Tässä oli kunnon loppusota siellä vankilassa ja oikein hyvä jakso, paljon actionia. Ja musta muuten tuntuu, että tämä Season 3, eli 3. season, niin tämä tuntuu olevan vähän väkivaltaisempi vielä kuin se tosiaan se 2. season, mikä sekin oli paljon väkivaltaisempi mun mielestä kuin se 1. season. Että siis ihmisiä ammutaan ja tässä on niinku isoja body countteja saattaa olla jaksoissa väliä. Ja tämä on pelkästään positiivinen asia. Minä tykkään siitä, kun on isoja body countteja tämmöisessä Network TV-sarjassa sitten kyllä. Joo, ei tämä mikään realistisin jakso ollut, mutta oikein viihdyttävä jakso. Annan sille 4/5. Sitten semmoinen kuin The Good Color. Charles S. Dutton näyttelee tässä semmoista valmentajaa tai tämmöinen niin kuin poikakodin isäntää, sit, mikä ikinä, semmoinen mikä auttaa nuoria. Sitten se on semmoinen nuori kundi, mikä myy huumeita vain sen yhden kerran se ostettua sitten kunnon tämmöiset sporttilenkkarit ja se jää totta kai heti kiinni ja se on ihan vitun paskana siitä. Ja no,
Sonny Crockett uskoi jo tähän äijään, että niinku, kyllä tämä jätkä pitää saada pois pinteistä tällä ja että niin kuin pois kadulta sitten, koska siinä on oikeasti positiivista, tai siinä niin kuin paljon lupausta siitä äijästä, ja siinä sitten, kuten Miami Viceissa yleensä, niin asiat menee kuitenkin vähän huonosti ja pessimistiseen suuntaan, ja loppu on taas niin kuin semmoinen riipaiseva, että niin kuin, siinä justiin varsinkin, kun Sonilta vedetään ovi nenänöistä kiinni ja sanotaan, että ymmärrät varmaan, että miksei kutsu sinua niin kuin tänne ovesta sisään, niin siinä on semmoista niin kuin hyvää dramatiikan tuntua kyllä. Ihan hyvä jakso kaiken kaikkiaan, hyvin käsikirjoitettu. Ja tässä oli hauska kohta, kun jotain jäätelöauton kuskia ammuttiin ja se syttyi palaa siinä sitten niin kuin hidastettuna. Just tämä mua kiinnostaa, että siellä kun Nobody selvitti, että koska se alkoi Suomessa, niin löytyisikö mitään tietoa, että mitä näitä oli leikattu näitä? Miten näitä oli leikattu? Siis mä oon ihan varma, että näitä on Suomessa leikattu näitä televisiosarjan jaksoja kyllä. Esimerkiksi just tommonen niin kuin, periaatteessa aika tarpeeton, että miksi se jetski-auton kuski niin kuin palaa hidastettuna. niin, että niin kuin, kiinnostaisi tietää, mutta niin kuin, jos siellä joku tietää, vittu kun jollain olisi nauhalla näitä, tiedätkö, VHS, nauhoitettu silloin, että se olisi kaikki mainokset ja kaikki. 6. jakso sitten, Shadow in the Dark, ja tässä oli Ed Lauter, yes. Muun muassa se aina, tää jätkä näyttelee aina kyttää kyllä, tää jätkä kyllä, niin se oli tässäkin, totta kai se oli kyttä. Tää oli tosi hyvä jakso, tää on mun suosikki toistaiseksi tästä seasonista, siis okei. Se on sellainen kummallinen kämpänvaltaaja, mikä terrorisoi naapurustoa, että se niinku väijyy niitä ja tunkeutuu taloon ilman mitään jälkiä ja se pukeutuu kummallisesti ja se niinku on vähän niin kuin sellainen pantomiimikko tällä ja se vähän niin kuin pelleilee, leikittelee näillä uhreilla ja koko ajan se niinku lähenee kohti makuuhuonetta eri kämpissä tällä, syö lihat sieltä jääkaapista tällä ja heittää jauhot pöydällä. Se on tosi kummallinen idea ja näin. Sitten ne Crocketti ja sitten toi Tubbs törmää, siellä on se asiaa tutkiva tää tämmönen pollari, joka on ihan vitun päästään vialla sitten ja sitten se saa kenkää työstään se uusi pollari tai se toinen pollari ja sitten Sony alkaa kans niinku se alkaa sekoilemaan, se alkaa tutkiin tätä. Jotenkin tää äijä, tää kodinvaltaaja äijä niinku Shadow in the Dark, se pääsee niinku Sonyn mieleen sitten niinku, se alkaa niinku elää niinku hänen tämän niin kuin rikoksen tekijän niin kuin tämmöistä näkökulmaa ja se alkaa muuttua ihan freakista. Tosi mielenkiintoinen jakso. Tässä oli jopa tämmöisiä kauhuelementtejä. Ja siis mä tykkään tässä, vähän niin kuin psykologinen leikittely oli tässä. Ja tosi epätavallinen jakso kyllä Miami Vice. Ja mä todella tykkäsin tästä, että sitä ei mitenkään selvitetä, että kuka tää äijä edes on. Ei mitään motiivia, miksi se tekee näin. Mistä se on tullut, mihin se on menossa ja miksi se tekee näin. Se vaan tiedetään, että Sonylla ja tällä äijällä on vähän niin kuin telepaattinen yhteys. Tosi mielenkiintoinen. Mä todella toivon, että tämä Shadow-äijä nähdään vielä jossain toisessa jaksossa. Meidän tässä on potentiaalia pidempäänkin tämmöiseen tarinaan. 5/5 jakso. Ihan ehdottomasti 5/5 jakso kyllä tuossa. Sonista paljastuu tämmöisiä niin pimeitä puolia, niin ehdottomasti mahtava. Sitten semmonen ei jätkä vaan jakso, semmonen El Viejo, joo. Tässä oli Willie Nelson, Jumalan kautta, kaikista maailman ihmistä. Willie Nelson, eli countrylaulaja, näytellyt vaikka missä. Esimerkiksi mulle tulee ekana mieleen Michael Mannin toi Thief, joo. Se oli siinä, se oli se vanha tyyppi, se vanha rosvo sitten. Joo, anyway, Willie Nelson on semmoinen Texas Ranger äijä, joka on tullut kaupunkiin ja sattumalta on paikalla, kun tehdään huumekauppaa ja sitten huumesalkku katoaa ja Willie Nelson sitten, ennen kuin tiedät, että se on Texas Ranger, alkaa diilaa sitten sitä huumeita näille kusimulkku paskapää dealereille sitten, niin kuin, vähän niin kuin Finders Fee perusteella, ja, että haluaa päästä tapaamaan tämän pääjehun siinä sitten ja onko tässä, mitä tässä on takana, sitä en teille spoilaa, mutta mä voin kertoa, että tämä oli tosi hyvä jakso kyllä ja tämä oli tyylikäs jakso, hyvää musaa tällä ja Willie Nelson sopii kyllä tosi hyvin tämmöiseen rooliin. Oli hauska kyllä ja mä tykkäsin siitä, kun se sanotaan, kun se Sony sanoi, että hei vittu, tiesitkö että mä oon kyttäjä ja sitten Willie Nelson sanoi, tiesin sen heti alusta lähtien. Vaikka niin kun Crockett on esittänyt, että se on niin kovaotteinen huumedealeri siinä kyllä. Poikkeuksellisen hyvää tyyliä kyllä tässä ja hyvää musaa ja loppu oli taas vähän tämmönen vähän surullinen ja tässä oli muuten Steve Buscemikin näyttelijä, nämä oli ihan killinä tässä kyllä ja Bon Jovi soi Dead or Alive, soi tässä, sopi hyvin tässä. Vähän tämmönen Texas-tyylinen jakso. 4/5 kyllä.
Sitten 8. jakso, Better Living Through Chemistry. Tässä oli tämmönen joku ihme idiootti kemistiäijä, joka oli ihan lapsen tasolla, mikä tykkää katsella piirrettyjä ja syödä sipsejä, vaan semmoinen pullukka. Niin se oli keksinyt täysin niinku virheettömän synteettisen kokaiinin ja sehän saa nyt alemaailmaa ihan hulluksi, että tää kaava niin muuttaa täysin huumemarkkinat, että niin kun vittu, sitä kun snorttaa nokkaa, niin henki on pois, jos sä et ole mitenkään lantraa sitä, niin se on semmoista huumetta, niin ne alkaa sitten tietysti luonnollisesti tutkii sitten tätä ja sitten tähän tulee tämmöinen Tupsin vanha kyttäpari New Yorkista sitten, joka oli saanut kenkää sen takia kyttähommista, koska Tups ei suostunut valehtelemaan hänen puolestaan. Hän näki aseen silloin hämäräperäisen pidätyksen yhteydessä sitten. Ja ihan totta se onkin. Käy ilmi, että eräiden juonenkäänteiden takia sitten, että kyllä se asessia oli, mutta niin kuin Tups ei valehdellut, mutta se ei nähnyt sitä. Jene. Tups yrittää auttaa tätä äijää, mutta onkin jo liian myöhäistä. Siinä on liian pitkälle menty tähän kemistihommaan sitten niin kuin sisälle ja oi. Huonostihan siinä taas käy, mutta sen enempää en paljasta. Tämä oli erittäin hyvä jakso, oli mielenkiintoiset hahmomotiivit jälleen kerran ja sitten tuossa käytiin nopeasti ja New Yorkissakin käytiin käymässä. Hyvin käsikirjoitettu. Ja tässä on tosi paljon matskua, niin kuin 45 minuuttia, mutta silti vaikka on paljon matskua, niin tämä toimi tosi hyvin ja tässä oli kans Itchy oli taas pahoja tekemissään sitten siinä oli vähän tätä shadisti taas tuli mukaan tähän kyllä. Mä tykkäsin tosi paljon tästä jaksosta. Minä annan tälle myös 5/5 tänne Better Living Through Chemistry kyllä, että tää kannattaa katsoa. 9. jakso Baby Blues oli semmonen kun on Miami Vice on taistellut huorabisnestä vastaan, se on taistellut huumebisnestä vastaan ja se on taistellut asebisnestä vastaan, mutta nyt he joutuvat taistelemaan vauvabisnestä vastaan, eli se otteen ratsian yhteydessä nähdään, kun siellä ei olekaan lentokoneessa mitään näistä muista tuotteista, vaan siellä on pelkkiä vauvoja, mikä on ryöstetty sit Etelä-Amerikan maasta niin, että niitä voidaan tuoda Miamiin, myydä sitten adoptioksi niin kuin rikkaille persreille. No ei ne niin välttämättä persreikiä, mutta epätoivoisia lapsettomia niin kuin rikkaita ihmisiä sitten, jotka niin kuin ainoa keino niiden saada vaavi niin on sitten ostaa se tällainen. Tai no ei ne itse taida edes tietää, että ne on varastettuja, mutta ne joutuu lahjoon näitä. No kuitenkin niin tässä on, niin, tätä selvitetään sitten tätä tämmöistä niin kuin vauva-bisnestä siinä sitten. Ja selvitetään, että kuka niitä välittää. Ja semmoinen asianajaja on tässä mulkero taustalla sitten. Ja mä ihmettelin tässä alussa, kun ne ratsas ne lentokoneen, niin Sonny Crocketin ja Tupsin ja näiden kaikkien muiden Gina ja Trudin ja Switekien, että siitä, missä niiden taktinen varustus on? Kaikilla muilla on luotiliivit ja kypärät tällä, mutta en mä tiedä, nämä jätkät on niin kovia, että ne ei ilmeisesti varmaan niin tarvi näitä luotiliivejä tai mitään, että niin kuin, ne on niin kovia, totta kai. Joo, Switek, mikä on se vähän pulleempi poliisi, niin tämä oli itse asiassa toinen läskivitsi, mikä sille sanottiin, että se oli jotenkin silleen, että joku sanoi silleen, että onko hän edes poliisi, jaksaako hän edes juosta tai joku semmoinen. No, Switek, ei sen tarvitse juosta, kun se tietää nämä elektroniikkahommat niin helvetin hyvin kyllä. Hyvä loppu, kun no en mene yksityiskohtiin, mutta siinä oli sillä lailla semmoinen diileri tuli ilmastointikanavasta ja sitten kaikki 3 kyttää, siellä oli Tups ja Crockett ja oliko se Gina sitten, kaikki ampuu lippaan tyhjäksi siihen näin ja se on sieltä ilmastointikanavasta. Jumalauta, siinä olisi sopinut hyvin, kun olisi kunnon Sam Peckinpah, niin kuin veripussi, olisi kunnolla mäiskähtänyt verta, mutta ei siinä lentänyt verta, valitettavasti kyllä. Ihan solidi, erilainen jakso kyllä ja mielenkiintoinen, vähän poikkeuksellinen tämä juoni tässä. Sitten oli 10 Streetwise, oli semmonen jakso, jossa Bill Paxton ja maankautta kettis. Bill Paxton ja Wesley Snipes näyttelee, jumalauta. Bill Paxton on sen kyttä, mikä on rakastunut tämmöiseen ilotyttöön sitten ja ne on, ratsataan ilotalo ja se jää kiinni siinä ja sitten käy ilmi, että
Wesley Snipes sitten on vastuussa, se on myös tämmöistä synteettistä kokkelia sitten, joka tappaa ihmisiä siellä. Ja totta kai sitten Bill Paxtonin esittämä tämä poliisi, mitä mä en muista mikä sen nimi oli, niin se alkaa tekemään sitten yhteistyötä Sonny Crocketin kanssa sitten, että ne saa nakeliin tämän Wesley Snipesin sitten, että vähän niin kuin uudenlainen partneri tuli tässä kyllä. Joo, ja tosiaan Wesley Snipes on vittumainen parittaja siinä, ketä perässä ollaan sitten. Sen nimi oli Silk, kyllä joo. Sitten tässä oli hauskana yksityiskohtana se, että Tubbs, eli Philip Michael Thomas, niin se joutuu niin kuin olen undercoverina niin kuin parittajana, että ne saa niin kuin yrittää saada kiinni tätä päätekijää. Niin, että siis on myös, niin kuin, ne ei tiennyt, että siellä oli vielä isompi taho siellä taustalla, että se tulee sitten vähän yllätyksenä. Ihan solidi jakso. Toisin tässä oli vähän kummallista se, että vaikka tässä kuoli edes ratkaiseva henkilö, niin tässä oli sillä lailla siltikin, että tässä oli pitkä epilogi, että tämä ei loppunut sillä niin kuin pam, seinään. Että okei, joo, whatever, vähän erilaista sitten, että kyllä se mulle sopii. 11 jakso, Forgive Us Our Debts, niin tässä oli sitten semmonen juoni, se alkoi vuodesta 80. Näytetään, kun Sony onhan killi ja sillä on lippis päässä ja ne on saanut just niin kuin tosi ison keissin niin kuin ratkaistua tällä ja sen vanhemman partnerin kanssa sitten. Ja totta kai sitä ammutaan pumppuhaulikolla sitten, kun ennen kuin tämä juttu menee oikeuteen asti sitä partneria. Ja sitten yksi äijä pidätettiin siitä, heitettiin linnaan. Ja sitten käykin ilmi sitten uusien todistusaineiden valossa sitten, että se ei välttämättä olekin se äijä, joka on menossa telotukseen. Se ei välttämättä olekaan sitten se ampuja. Ja sitten tietysti Sonny Crockett alkaa selvittää, että saakeli, että täytyy saada se oikea äijä kiinni sitten, ja hän ei vältä edes kiduttamista sitten saadakseen, niin kun se alkaa vetää turpaa yhtä äijää ja hukuttaa sitä uimaltaa sen, saadakseen tietää sitten, kuka on se oikea äijä siellä pelissä. Ja tässä oli aikarajoitus sillä lailla, että se äijä on menossa death rowhiin, että sitä on meinataan telottaa, niin se pitäisi niin kuin sitä ennen saada se tieto selville siitä. Ja kyllä ne saa, mutta sitten tässä on niinku vielä yksi juonen käänne, mikä vähän vetää katsojaltakin vähän maton alta, että vittu, se olisi pitänyt ampua mun mielestä Sonny Crockettia sitä, kun se tulee vielä se äijä niinku vääntelee naamaansa siellä. En mene selittämään, että mistä se johtuu, koska saatte sen itse katsoa, mutta Sonny Crockett olisi pitänyt se fuck you. Ja sitten tuossa produced by Michael Mann. Niin mä olisin toivonut, että olisi vaan ampunut kyllä. Sitten 12, ja tää taisi olla jonkin sortin mid-season finaalet sitten tää tämmönen kuin Down for the Count. Joo, Zito, eli näitä toisia kyttejä, vähän se hoikempi jätkä, niin se on innokas nyrkkeilyfani siinä sitten. Ja sitten se vähän vastahakoisesti, se alkaa niin kuin soluttautuu semmoiseen niin kuin, järjestettyjä otteluita tarjoavaan niin kuin rikollisliigaan sitten, että ystävänsä Tex Randall Cobbin avulla, eli muistatte se äijä, mikä on muun muassa Ace Venturessa, se on se iso äijä, niin se on tässä semmoinen nyrkkeilijäkaveri, jota sitten tämä Zito pyytää avukseen sitten, että tämä nuori jätkä pitää myydä tälle promoottorille, joka on semmoinen kusipää, mikä pitää saada kiinni, niin se pitäisi saada kiinni, ja siihen tulee tämmöinen nyrkkeily undercover homma kyllä, ja se oli se Guzman, oli se paskahousu, ja sitten nämä Crocketti ja Tupsi niin esiintyy, että se on tällainen nyrkkeily TV-kanavan pitäjänä, että ne yrittää saada tekemään sen diili, että se paljastaa sitten korttinsa ja se saadaan kiinni sitten. Mutta vaikka kaikki tuntuu menemään hyvin, niin tämä season finale johtaakin sitten hyvin traagiseen tapahtumaan. Ja nyt spoiler, hyppää 20 sekuntia eteenpäin. Nimittäin tämä Larry Zito kuolee siinä, eli tämä hahmo poistuu sarjasta kokonaan. Ja se oli kaunis kohtaus, hyvin tehty, että se Switekki tulee ja sitten Zito, no ei nyt ihan tollaan ollut, mutta niin kuin kuitenkin. Niin. Tää oli täysin yllättävä, no tietysti paitsi Apassi sitä kertoi kyllä mulle, että hei kai sä näit se nyrkkeilyjakso, että sinä toi Zito niin kuolee, niin joo. Niin tämä ei ole sinänsä yllätys, mutta kyllä se vähän tulee, niin kuin voisin kuvitella, että kun tässä ei ole mitenkään aikaisemmin annettu edes ymmärtää, että tässä voi nämä päähenkilöt kuolla, niin nyt niin tapahtui sitten. Niin. Oi. Ai.
Yeah. Ui, ui, ui. Ai, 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 ai. No niin, uusi päivä ja uudet kujeet. Me olemme palanneet Miami Vice tauolta. Tässä on about pari viikkoa mennyt sitten, kun viimeksi kuvailin. Et se on mukavaa nyt tällä lailla jatkaa, että niin kun ei tarvitse koko seasonia käydä yhdeltä istumalta läpi. I like it. Mutta me palaamme nyt sitten jaksolla nimeltä Down for the Count 2. Ja tämä on siis jakso numero 13. Ja tämähän oli vähän tämmönen jatkojännäri juttu, että toi Switekki löysi kaverinsa kuolleena sitten ja nyt sitten tämä Internal Affairs sitten tutkii, eli sisäinen tutkinta tutkii sitten tätä Zitoa, että oliko se oikeasti joku huumeiden käyttäjä, että niin kun ne epäilee, että se ei ole murha, vaan ihan luonnollinen kuolema, mutta sehän ei sovi, että kyllä se on näin, että ne kusimunat, nyrkkeilyäijät on saatava kiinni sitten. Ja sittenhän tässä näytetään se, oliko se Las Vegasista sitten tämä mafiabossi, joka on periaatteessa kaiken takana. Sitä esittää semmoinen äijä kuin Joe D'Alessandro, eli joku saattaa muistaa hänet sitten tuommoisesta elokuvasta kuin Flesh for Frankenstein, eli tämä Paul Morrissey-elokuva sitten, Andy Warhol-elokuva. Sieltä joskus 70-luvun alku, 60-luvun lopusta vai näin, mutta Joel D'Alessandro on nähty monessa italialaisessakin leffassa kyllä. Oli hauska nähdä sitä tässä tämmöisessä Miami Vice gangsteri-roolissa sitten kyllä, joo. Joo, nää jatkaa edelleen tämä Miami Vicen porukka tätä nyrkkeilypeitetarinaa ja tätä nuorta nyrkkeilijää sitten kutsuu mukaan tähän jatkaan tätä juonta sitten, että ne sais niinku kiinnittää sitten, kuka on ollut tämän kaikkien murhien takana, Zito ja sitten se oli se partaäijä tai se iso äijä toi. Mä en enää muista mikä sen nimi on, mutta kuitenkin ihan hyvä ok perusjakso, ehkä vähän En tiedä niin kuin, olisi ehkä vähän parempaakin ansainnut, kun kuitenkin yksi tärkeä hahmo tästä niin kuin sitten kirjoitettiin pois tästä sarjasta sitten, että näin. Mutta siinä oli ihan hyvä loppusota, oli ostoskeskuksella, että se on aina monesti näissä Miami Vice-jaksoissa semmoinen aspekti, mikä mukavasti sitten niin kuin, nostaa pisteitä, jos se loppu on toteutettu hyvin sitten. Sitten jakso numero 14, Cuba Libre. Emme puhu nyt siitä drinkistä, vaan me puhumme Miami Viceista. Ei ole yhtäkkiä muuttunut aihe baaritiskille sitten jo. Mutta huumekaupan yhteydessä tapetaan semmoinen kyttä, mikä on näitä hyvä frendi tällä. Ja käy ilmi sitten, että semmoinen äijä nimeltä Vasquez on kaiken takana. Tämä Vasquez sitten on vähän niin kuin tämmöinen hämäräperäinen äijä, että se on vähän niin kuin osa tämmöistä, mikä Gamma 37, joku salainen palveluosasto tällä. Ja sitten siinä on, niin kuin kyseessä on tämmöinen Kuuban vapautusorganisaatio, että siis vähän niin kuin tämmöinen, mikä esimerkiksi JFK-leffassa, jos muistatte se porukka, joka yrittää sitten saada Castroa pois vallasta, niin vähän semmoinen paramilitaarinen operaatio siellä jossain Miamin rämeiköllä. Ja tosiaan menee toi Kroketti soluttautuu Tupsin kanssa sinne ja jotenkin siinä oli sillä lailla, että Tupsilla se jäi niinku kiinni, mutta Kroketti edelleen jatkoi tätä juonta ja niin, että ne meinas kusettaa sillä lailla, että ne meinaakin ampua Tupsin ennen kuin se toimittaa sen jonkun salku. Vähän niin kuin epäselvä. Nyt Sakili olisi pitänyt ehkä tarkemmin taas kirjoittaa, mitä tässä on, mutta niin kuin jotenkin sillä lailla, että siellä salkussa oli lähetin ja lopulta tämä olikin sitten CIA-osasto tämän juoni. Ja vähän ottaa kantaa sitten tuohon Sikojenlahti-hommaan, niin kuin, mikä on siellä aina, tuolla puolella maailmaa on vähän hiertänyt aina kyllä, joo. Pikkusen vähän tarpeettoman monimutkainen juonikuvio tässä, mutta ihan ok. 3/5 tällekin jaksolle sitten. Sitten 15 jakso. Duty and Honor, man. Duty and Honor. Vittu, ei vois paljon parempaa alkaa jakso, nimittäin se alkaa aina kun on teksti Saigon 75. En muista tarkkaan oliko 75, mutta kuitenkin Saigon Vietnamin sodan loppupäivinä Jumalan kautta. Siellä on itse Castillo on siellä jossain siellä amerikkalaisten tämmöisessä sotilaspoliisina on siinä sitten ja sitten siellä on semmoinen huora business murhaaja, että se tappaa tämmöisiä paikallisia prostituutteja ja sitten kirjoittelee verillä seinään kaikkia törkeyksiä sinne, bitch tai jotain, mitä siinä lukikaan. Ja no,
Sitten siirrytään ajassa sen 10 vuotta eteenpäin ja ollaankin Miamissa ja voi saakeli. Sama meno jatkuu. Siellä joku tekee ihan identtisiä murhia sitten, että tappaa horuja sitten huorabisneksistä, että niin kuin mikä tässä voi olla takana. Ja se oli yllättävän iso juoni tässä taustalta. Käykin ilmi, että se, joka murhaa näitä, se on vaan tämmöinen peiteoperaatio sille, että samaan aikaan tehdään tämmöisiä diplomaattien salamurhia. Ehkä mä jo vähän spoilasin liikaa, mutta mä olin yllättynyt, että tämä ei ollutkaan niinku vaan joku, tiedätkö, semmoinen niinku psykopaattinen Vietnam-veteraani, vaan tässä oli vähän tämmöistä isompaa ajatusta takana. Ja muutenkin vähän tuntuu, että nämä Miami Vicen käsikirjoittajat ei kauheasti halua kyllä kritisoida varsinkaan Vietnam-veteraaneita. Se oli se joku jakso aikaisemmin, en muista missä seasonissa se oli, mutta siinä oli kans vähän mentiin haastattelemaan Vietnam-veteraaneita. Tuntuu, että niillä on vähän semmoinen, että ne haluaa kunnioittaa näitä, ja which is nice homma, eikä siinä mitään. Mutta joo, tää oli hyvä jakso. Mä en nyt mulla on vähän liikaakin muistinpanoja tässä. Ai niin joo, se piti mainita se, V:stä oli tää yksi näyttelijä, se joka on se musta jätkä, se Michael jotain. Sakeli, nyt olisi pitänyt kirjoittaa ylös, mutta sillä on se on semmoinen tosi tense äijä, mistä mä puhuin samoin kuin puhuin V:stäkin silloin kerran, niin se sama jäbä on tässä. Ja se on, mä tykkään siitä kyllä, se on hyvä näyttelijä. Ai niin, Helena Bonham Carter, se tulee tähän sarjaan nyt tässä jaksossa. Tiedätte Helena Bonham Carteri, mikä on, en tiedä onko vieläkin naimisissa Tim Burtonin kanssa, mutta niin se oli ainakin tuossa Fight Clubissa ja monessa muussa hyvässä filmissä on ollut kyllä tämä nainen, maan kautta, että se on babyface tässä kyllä. Mutta se on niin kuin Crocettin vähän niin kuin tyttöystävä ja on hirveän mukava ja tällainen jo. Aika vakavasti siinä sitten kyllä. 4/5. Tämä oli oikein hyvä jakso. Aina kun on Castillo ja Vietnam-homma, niin minä tykkään. Mies viihtyy. Sitten 16 jakso Teresa. Helena Bonham Carter saakeli saanut oikein oman jaksonsa. Eli Crocettin tyttöystävä Teresa käy ilmi, saatana, ei voi naisiin luottaa, se olikin narkkari, voi saakeli. Se on lääkärissä töissä, tai sairaalassa töissä, ja sitten se on niin kuin pahasti jokin tämmöinen morfiinikoukkuun jäänyt, että joku leikkaus sille oli tehty, ja maalauta. Vastineeksi huumeista se sitten vähän niin kuin salaa vähän vahingossa vilkaisee Crocettin muistiinpanoja tai niitä case-fileja, ja tämän lopputuloksena käykin niin, että pari kyttää sitten erään tutkimuksen yhteydessä tapetaan siellä jossain poliisivarikolla ja sieltä pöllitään semmoisia papereita sitten. Ja totta kai kaikki epäilee, että Crocetti on sitten niin kuin ollut se kusimulkero, joka on vuotanut nämä tiedot ja sitten eikä jäljet nopeasti johtavat sylttytehtaalle sitten, että siitä sitten tulee hirveä riita tämä Crocettin ja Teresan välissä kyllä jo. Mutta Sony on niin hyvä jätkä, että se haluaa auttaa Teresaa rehabissa ja se melkein vähän aikaa peittelee tätä, että se on ollut se syyllinen, mutta vilpittömästi haluaa auttaa, kun niin kovasti rakastaa tätä ja on menossa naimisiin sitten tämä, että niin siinä on tämäkin vähän. Henkilökohtaiset stakesit on tosi korkealla tässä. Ja Brad Dourif näyttelee tässä sellaista persereikä huumekauppiasta, että niin kuin, kyllä tässä on hyvät näyttelijät tässä jaksossa kyllä, niin kuin, joo. Ehkä vähän vaisu loppuu. Mä olisin ehkä Miami Vice-tyyliin kaivannut dramaattisempaa, mutta se vähän niin kuin taputellaan kohtalaisen kiltisti tämä hahmo ulos tästä sarjasta. Tämä Teresa, vähän spoiler, mutta niin kuin, kuitenkin, että niin kuin, tärkeitä teemoja, hyvä jakso, perunalaiset takes, mutta ei mun suosikkijaksoja, mutta ihan solid 3/5 jakso, että toistaiseksi kaikki on ollut tältä seasonin puoliskolta vielä tämmöisen 3/5 kyllä. Sitten oli vielä mielenkiintoinen jakso numero 17, ja nyt ollaan sitten tässä levyssä sitten, että Afternoon Plane. Tässä oli semmoinen idea, että toi Tubbs on lähdössä uuden girlfriendin kanssa, tyttöystävän kanssa. No, se on voittanut jostain arpajaisista jonkun unelmaloma johonkin tämmöisen Karibian niin kuin, pikkusaarelle sitten semmoinen, niin kuin, missä on yksi hotelli ja tyyliin niin kuin semmoinen paratiisisaari. Ja sinnehän ne menee, ai vittu, mä oon satana pitkän viikonlopun, että ei tarvitse stressata yhtään mistä. Mutta tieditkö sitä, että jumalauta, kusimulkkujen kruunaamaton kingi, itse Calderon, se poika. Eli John Leguizamo
taas se runkkari se on virittänyt tämän juoneen sillä lailla, että se saa Tupsin niin kuin pois niin kuin omalta niin kuin territorialta alueelta ja saa sen tänne niin kuin, autiosaarelle sitten, tai pikkusaarelle sillä ja siellä se meinaa sitten porukan kanssa teilata sen ja sitten Tups huomaakin, se saa selville tämän ja se huomaakin yhtäkkiä, että eihän perhana nämä saaren paskapäät on kaikki nämä on niin kuin Calderonin palkkalistalla, että hän ei pääse mitenkään tätä saarelta pois saatana. Sitten tämä jakso on vähän niin kuin High Noon, se seriffi kukas siinä nyt näyttelikään, mutta se 50-luvun länkkäri ja se vähän niin kuin odottaa, siinäkin oli samalla, että siinä seriffi odottaa, että niin kuin toi kuljetus saapuu paikalle, missä on se tappajat, mikä on sen perässä, niin tässä samalla lailla Tups odottaa, että niin kuin se lentokone, missä on Calderon ja ne persereijät tappajat, niin kuin hampaisin asti aseistetut tappajat, että ne saapuu sinne ja se toi Tups yrittää sitten keskustella paikallisia äijien mukaan sitten häntä puolustaakseen ja ihan sama asetelma ja mä tykkään tästä, että tässä on erilainen miljö ja sitten vähän erilainen ote tässä jaksossa. Tässä myös Vincent D'Onofrio näytteli sitä yhtä kusipää äijää, joka oli päässyt vankilasta. Joo, mä tuun tappaan sen saatana kytän tällä. Ja, joo. Hyvä jakso, ei sonnyä, mutta ei se mitään. Tässä oli vähän tämmöinen rakkausdraamakin oli tällä. Ja se muuten ihan hyvä jakso, mutta musta vähän tuntuu, että niillä ei ollut tarpeeksi matskua täyttää tätä jaksoa. Tämä tuntuu, että tässä on tosi paljon, tässä oli monta asiaa ja sitten myös paljon tämmöisiä. Vaan ex-tyttöystävä siinä, mikä mun mielestä vähän täytti turhaa näin. Mutta tässä on tosi hyvä jakso, jos tässä olisi ne olisi saapunut, nämä Calderon porukka olisi saapunut tänne tyyliin se jakson puolessa välissä. Ja sitten siinä on se loppuaika olisi ollut sitä hiiviskelyä tällään, koska siinä on potkua. Mutta nyt se loppukähy menee sillain näin ohi, että siinä ei oikein ehkä istutus ei vastaa, se lunastus ei vastaa sitä istutusta siinä sitten. Mutta joo, 3/5 annetaan tälle kyllä. Sitten jakso 18 nimeltä Lend Me an Ear on semmoinen, että se oli semmoinen vene takaa jo näyttävästi siinä ja nämä pääsee jäljille sitten yllätys tämmöinen kusimuna huumekauppias sitten ja käy ilmi, että Switek ja porukka ne on täysin out of their league siinä mielessä, että ne ei pysty kuuntelemaan sitä kunnolla, koska siinä on semmoinen voittamaton Miami Mike. Mun mielestä sen nimi oli Miami Mike tänään, niin, jota esittää John Glover Gremlins 2. Ja tämä Miami Mike on ex-kyttä ja sitten tämmöinen elektronisen valvonnan todellinen mestari. Ja se sitten auttaa näitä rikollisia sitten löytää kaikki nämä kuuntelulaitteet tällä. Ja sitten Tups ja sitten toi Kroketti, niin ne ottaa yhteyttä tähän Miami Mikeen, että hei, me tarvitaan apua. Mutta ne ei tiedä sitä, että se onkin samalla myös tämä huumekauppiaan leivissä. Sitten siihen tulee vähän tämmöistä ristiriitaa kyllä. Joo, mä toivoisin, että John Glover palaa vielä tässä, se oli hauska hahmo tällä, mutta ei tää ollut kauhean mielenkiintoinen jakso, että tässä oli tosi ennalta arvattava tää juonikuvio, joskin mä tykkäsin siitä, että lopussa John Glover pääsi ammuskelemaan ja se oli virittänyt, vähän niin kuin se äijä siinä FX-murhatilauksesta leffassa, niin virittänyt kaikkia ansoja sinne lopussa, mutta vähän liian myöhään. Mä annan 2 tähteä, 2/5 tälle jaksolle kyllä. Sitten semmonen kuin Red Tape ja jumalauta, vittu, perkele. Okei, kiitos katsomista, moikka. Ei vaan, perkele. Red Tapeissa Lou Diamond Phillips ja Viggo Mortensen. Vittu, olisiko tää Viggo Mortensen ensimmäisiä roolisuorituksia peräti? Ne on siis ihan rutiinikeikalla ja sit Sonny ja Tups tulee sinne. Joo vittu, te keltanokat, niin nyt auttakaa meitä tässä rutiini bastissa, että näin. Me ollaan jäljitetty nämä huumekauppiat tähän yhteen kämppään ja Jumalan kautta siellä onkin sellainen pommiattentaatti, bum, räjähtää ja täällä. Viggo Mortensen kuolee heti pois. Hyvä, että tunnistin naamasta edes. Se oli niin lyhyt rooli. Ja sitten Lou Diamond Phillips jäi, että sitä tänään kaveri tapettu näin. Ja sitten tupsaa siitä vähän traumat siitä, että miksi te ette pysty tekemään mitään, että kyttiä tapetaan pommeilla tällä. Ja tups ero saakeli. Niin.
Mutta sitten käykin ilmi sille, että siellä kyttien joukossa on semmoinen petturikyttä ja se myy tietoa sitten huumekauppialta, ne voi virittää näitä pommeja, että aina kun tietää, että on tulossa joku tämmöinen ratse ja tällä, niin että mistä ne saa niitä tietoja, niin sitten tups, kun se on ottanut eropaperit, mä en oikein tiedä, että tässä ei ole kauhean nopeasti selitetä, tai selvästi selitetä, että missä vaiheessa se, niinku, oliko tämä koko alusta lähtien niinku, sitä niinku juonta, mutta aletaan ymmärtää katsojalle, että se olisi niin oikeasti flipannut ja hänestä tulee paha kyttä sitten ja se myy sitten tietoa, mutta se oli soittanut kuitenkin Castillolle, että jees, että mä tiedän, että kuka siellä on se niin pommiäijä homman takana, niin että se on kuitenkin niin peiteoperaatiossa tässä tällä lailla, että se pääsee tapaan sitten sitä äijää, joka ostaa näitä tietoja. Jene. Ihan hyvä jakso. Annette Penningi oli tässä hänkin nuoren näköinen tässä, mutta aika pieni rooli sillä oli kyllä loppujen lopuksi tässä. Ihan hyvä jakso, tosi hyvä jakso kyllä, ja tässä oli hyvä, kun siinä tuli vähän semmoista niinku kismaa sitten tuon Tupsin ja Crocketin välillä, että siinä katsojakin oikein usko, että ei saatana, voiko tää olla Miami Vice äijien loppu, että niinku parhaat kaverukset on ilmiriidoissa siinä sitten. Nämä on aina niitä asioita, mitä mä tykkään kyllä näistä sarjan jaksoissa. Hei, jakso numero 20, by Hooker, by Crook. Eli jakson nimestä voi päätellä, että taas ollaan huora-bisneksessä, joo. Tän oli ohjannut Don Johnson, ja unohdin sanoa, mutta siis on kakkosesta se on ohjannut sen jakson Back in the World. Se taisi olla se vankilajakso, jos sen väärin muista, mikä oli muistaakseni parhaimpia jaksoja, mutta nyt saattaa olla, että muistan väärinkin. Mutta anyway, Melania Griffith saakeli vierailee tässä, ja hauska fun fact, yhteen sattuma oli tässä, että edellisenä iltana, kun tämän aamulla taas katselin kuntamatolla kävellen, niin edellisenä iltana katselin ton Cherry 2000, ei kauhean hyvä filmi, niin siinäkin on Melania Griffith, mutta sen oli sitten taas seuraavaksikin päivän viihteessä sitten oli. Mutta anyway, George Takei on tässä myös, ja Veronica Cartwright ja Vanity. Jumala, tässä on hirveä niin tähtikaarti tässä kyllä. Mutta joo, tämä alkaa siitä, että semmoinen pörssimeklariäijä tiputetaan katolta ja sitten se suoraan Tups ja Crocketti sattuu olemaan siinä alhaalla. Ja sitten, satana, sieltä se lensi näin. Ja sitten ne alkaa tutkia sitä äijää ja käykin ilmi, että siellä on joku semmoinen huera ollut tilattu sinne ja huera tietää, kuka ne heitti sieltä sitten. Ne pääsee tähän huera-bisnekseen ja samaan aikaan sitten Crocketti on iskenyt silmänsä tähän Melania Griffithin esittämään kuumaa muijaa, joka sitten käykin ilmi, että jumalaut, se onkin sitten tämmöinen madame, eli tämmöinen korkeatasoisen huorabisneksen vetäjä siinä sitten, ja siitähän tulee sitten kismaa, totta kai. Crocketin teme soi useasti tässä jaksossa, ja tämä on selvästi tämmöinen henkilökohtaisempi jakso, ja jälleen kerran tykkäsin siitä. Mä tykkäsin sitä, että George Takei oli siinä loppukähyssä mukana, sillä oliko se joku miakka siinä? Nyt on taas hämärät muistikuvat, mutta niin kuin, hyvä jakso kautta linja, ja personal stakes taas on pöydällä tällainen, ja näin. Ja 4/5 tulee By Hooker, by Crook oli tämä. Sitten 21 jakso Knock Knock Who's There? Ian McShane, jumalauta, se oli tässä niin kuin vierailevana tähtinä, yllättäen se on huumedealeri sitten, ja se on saanut DEA omaan pussiinsa. Tämä oli vähän huonosti käsikirjoitettu, että niin kuin se kiristää tätä DEA, jotain pääjehua, semmoista naista, jonka lapsi on sairaalassa, ja se tarvii rahaa tältä huumedealeriltä, jotta se voi maksaa hänen lapsensa syöpähoidot sitten. Niin mä en niinku tajua, että miten vitussa se DEA-agentit saapuu paikalle, pöllii kaikki huumeet ja ne pilaa niinku Tupsin ja Crocketin tämän ratsian, mutta niinku, sitten ne huumeet katoo ja rahat katoo, niin kukaan ei mukaan, niin kaikki on täysin niinku tietämättä, että ei me varmaan, niinku, ei me tiedetty mitään, että mitä siellä on tehty. Että niinku, mä veikkaan, että tämmöinen asia, niinku, siis pitäisi vaan selvittää, niinku, okei, ketä siellä on ollut paikalla. Näistä on varmaan tosi tarkat niinku, yksityiskohdat, että ketä on missäkin operaatiossa mukana, niin se olisi hyvin se pääjehu voinut haastatella näitä tyyppejä, että okei, joo, hei,
olitteko te siellä? Kuka tän antoi tämän komennon tähän? Siis tää on täysin epärealistinen jakso. En mä usko hetkeäkään, että oikeassa elämässä joku voisi käyttää niinku tämmöisen DEA-resursseja tällä lailla kenenkään tietämättä. Ja siellä vielä pari kyttää ammuttiin yhden ratsian yhteydestä, että okei, mihin ne ruumiit hävisi sitten? Ja oliko nämä muut kytät sillä, että oi saatana, vittu Johnson kuoli, että niin kun, meidän täytyy nyt varmaan osastua siihen hautajaisiin. Mutta hei, wait a second, kukaan ei tiedä tästä operaatiosta mitään. Ei me oltu paikalla, okei joo, antaa olla. Joo, no, mutta ei parane ehkä näin tarkasti ajatella näitä. Tässä oli itsy taas. Mä en oikein viitti edes jaksaa erikseen aina mainita itsyä. Se on joka toinen jaksossa tässä. Niin aina se on joku erilainen ammatti, mitä se tekee siinä. Oliko se tässä joku performanssitaiteilija? Se on aina helppo niin kuin, keino käsikirjoittajille, että niin kuin, saadaan tietoa. Joku juoni-asia menee eteenpäin, että okei, no mennään haastattelemaan itsyä. Miten vittussa se voi tietää kaikki? Se tietää kaikki kaikesta. Se tietää ihan kaikki, mikä on Miamiissa meneillään kyllä. Oli se sitten joku tämmöinen DEA-operaatio, tämmöinen. Jumalauta, se tietää ainakin jotain siitä. 3/5, joo. Mut sitten, kenties tähän asti paras Miami Vice-jakso ikinä. Jakso 22 ja heti nimi todistaa sen. Viking Bikers from Hell. Viking Bikers from Hell. Jumalauta, alkaa siitä. Mä olin niin tohkeissa, niin mä en edes muista, mikä se lähtöasetelma oli. Mutta pointti on siinä, että Rep Brown on tullut vankilasta. Kuulit oikein? Rep Brown. Ja Strike Commando, Robovar, Howling 2, se Rep Brown. Se on tullut vankilasta. Pakeniko se sieltä vai pääsikö se muuten vaan? Mä en oikeasti muista. Mä olin yes, Rep Brown. No, Rep Brown tulee vankilasta ja sit se tapaa kaverinsa. Vittu. 2 biker-äijää siinä ja oliko siinä 3? Ja yksi niistä bikereista on kuka muukaan kuin Sonny Landham Predatorista. Tapaa siellä jossain, tiiäksä, satamassa ja täällä on yö, tulee savua jostain viemäristä ja sitten Rep Brown repii teepaitansa rikki ja ottaa paidan pois ja sitten antakaa mulle prätkä. Niin se ampui sen yhden äijän sitä prätkän selästä, tää on nyt mun prätkä ja sitten näette. Nyt me mennään kostaan sillä, joo. Okei, ne haluaa kostaa ensinnäkin niille, jotka pölli niiltä Krugerrandeja. Ja myöskin niille, ketkä pidätti sen. Se on se joku veli, mikä oli sitten kuollut siellä vankilassa. Ja ne on vittuuntunut Miami Vicelle ja sitten myös niille Krugerrand-varkaille. Että ne meinaa kostaa kaikille tää biker-jengi. Siis tää oli ihan sika tyhmä jakso, mutta siis niin kuin erittäin viihdyttävä jakso. Tää tuli vähän mieleen just joku 48 Hours tai joku, siis ei sillä, että se olisi tyhmä elokuva, mutta niinku tämmönen rämäpäisyydessään kyllä jo. Ja siis Rep Brown ehdottomasti niinku on tää niinku spot on äijä tässä ja tää nimi oli ihan kalkkuna matskua, mutta niin oli tää actionikin. Tässä oli monta action kohtausta ja Rep Brown pääsee tekemään tavaramerkkinsä ja ampuu niinku konepistoolilla ja karjuu ja sit se ajaa moottoripyörä. Jaa! Hyvä Rep, anna mennä! Jaa! Ui. Jaa! Ui. Lopussa niillä oli nyrkkitappelu niin tuon Don Johnsonin kanssa tuolla jossain satamassa jonkun laivan kannella ja siinäkin se pääsi kiljuun. Niin siis 3 eri Rep Brown kiljumiskohtauksia. Jää! Sitten lopussa se lensi hidastettuna sieltä laivan kannalta mereen. Jaa! Pitää siinäkin kiljua. Niin siis, en tiedä. Ja siis tietysti Sonny Landhamia. Siis, niin kuin, tää menee mun ehdottomasti Miami Vice-suosikkeihin. Niin kuin, sillä lailla. Sitten 23 jakso Everybody is in show business ja juman kautta Benicio del Toro oli tässä. Se oli semmonen, okei, vittu, vähän ehkä epäuskottava juoni, että siis oli semmonen
on toi Tups tekemässä huumekauppaa, se ei jonkun huumeäijän kanssa, perusilta Miami Vice äijille. Sitten pari street punksia ryöstää sen huumekauppia, pöllii rahat ja huumeet sieltä. Ja jäljet johtavat sitten semmoiseen amatööriteatteriin ja niiden ainoa johtolänkä oli se, että hän luulee, että ne oli maskeerannut itteensä. Miami Vice-äijät osuu heti oikeaan paikkaan. Niin voisi kuvitella, että Miamissa olisi aika paljonkin ihmisiä, jotka osaa maskeerata itteensä, mutta ne pääsee heti jäljillä. Ne menee sitten sen pienen amatööriteatteriin, semmoinen joku tämmöinen syrjäytyneiden nuorten amatööriteatteri. Ja sitten menee, että joo, antakaa se salkku, että siellä salkussa on tämä huumekauppiaan nämä jokut. No todistusaineisto häntä vastaan ja myös tämä huumekauppias on jotenkin tämän taikauskon, että se on sen onnen salkku, että se pitää sen nimenomaan se salkku saada takaisin ja hän aikoo tappaa sen eteen, että se salkku löydetään. Tässä on tällainen vähän niin kuin 2 eri instanssia yrittää etsiä tätä samaa salkkua kyllä jo. Mä nauroin ääneen, kun tässä olisi Vaitekin. Se niin kuin soluttautuu sinne teatteriin. Totta kai sen pitää soluttautua sinne teatteriin. Ne ei voi vaan mennä kyseleen niin kuin, tietoja. Ne kyllä kävi kyselemässä, mutta niin kuin, musta vähän tuntuu, että ne ei kauhean niin kuin, tarpeeksi paina niin kuin, painetta siihen, että se paljastaa. Mutta anyway, Switekki menee ja nauroin ääneen siinä, kun se on ilmeisesti sooloilta. Se niin kuin, menee vetää Elvis-imitaatio sinne lavalle ja sitten niin kuin, kaikki what the hell are you doing? What is this garbage? Ja Switekki on mitä? Eli se, niin kun, se on peitetehtävissä, mutta jostain syystä se innostui niin paljon, että se on niin kun, pukeutunut Elvikseksi ja niin kun, aikoo laulaa Elvistä. Niin okei, joo, ihan kuinka vaan. Mutta joo, ei kummonen jakso, että niin kun, vähän huonosti käsikirjoittu jakso ja typerä mysteeri loppui siitä, että se äijä olikin, se yksi niistä hahmoista olikin elossa. Sitten se oli jotenkin se oli kusettanut sen, että sitä oli puukotettu rintaa ja että se ei pysty kävelemään. Ja no ei mulla ikinä puukotettu rintaa ja sitten, että silloin mä olisin kellunut koko yön niin kuin, tiedätkö, jossain satama-altaassa ja sitten mä olisin sairaalassa ja mä pystyisin kusettaa, että joku antaisi mulle rahaa ja sitten mä vaan lähden sieltä menee. Mutta joo, okei. 2/5, tää ei ollut mun mielestä kasonen jakso. Sitten 24, Heroes of the Revolution. La Revolution, baby. Havana, Cuba. Yes, mä tykkään näistä. Vuonna 1961. Jeroen Krappe, jolla on aina kova krappe. Niin se on tossa semmoinen itä-saksalainen toi agentti, joka on Kuubassa. Eli jos muistatte, niin Jeroen Krappe oli, ainakin se oli Verhoeven siinä leffassa siinä 4. mies. Ja sitten Bondissa Vaaran vyöhykkeellä se oli se Kososowski vai kuka sen nimi oli, se hahmon nimi. Mutta kuitenkin tässä se on itä-saksalainen agentti, joka sitten deittailee Ginan mutsia. Eli Gina on tää yksi näistä Miami Vicein henkilöistä ja Ginaa näytteli Sandra Santiago sitten, että sillä on tämmöinen tuplarooli siinä, että se näyttelee omaa mutsiaan siinä, että se on vauvana siellä Kuubassa tällä käy traaginen välikohtaus ja sitten tätä Ginan mutsia ammutaan ja sitten ollaankin siirtyy 25 vuotta myöhemmin sitten USA Miamiin vuoteen 1986 ja siellä onkin sitten Gina ne jahtaa sitä Everstiä, joka sitten alussa nähdään, että se on ampunut sen Ginan mutsin ja tällä. Se on tullut Miamiin myymään huumeita, kuinka muutenkaan. Huumeita ja kerätäkseen rahaa sitten vallankumoukseen tai jotain semmoista. Ja sitten Jeroen Krappekin saapuu paikalle, koska hän vannoo kostoa. Perkele, tämä persrööri, saatanan kusipää, tää saatanan tää vittu Petrossa, kun sen nimi oli, onko mä kirjoittanut sen? Mun mielestä se oli Petrossa, oli se kenraali Petrossa, niin se on saatana, se ampui sen, niin kuin sen Ginan äiti, johonkin hän oli ihastunut tai rakastunut siihen, niin niin, tää pitää mainita vielä, tää Jeroen Krappen hahmon nimi on Klaus Herzog. Kehenkähän nämä voisi viitata sitten, Klaus Kinski ja Werner Herzog? Ehkä. Mut joo, se on tullut tappaan sitä ja sitten tässä poliisit kilpailee ajasta, että kuka löytää ensin tämän Petrosa ja tässä on vähän epärealistinen tai juonen käänne kanssa tässä, että tää tulee jutteleen sitten tää Klaus Herzog tälle Ginalle ja sanoo, että joo mä yritän tappaa sitä ja tällä, että mä tarvin sua, että me
saadaan sun toi Petrosa, niin saadaan syöttiin siltä, koska sä oot ihan mutsis näköinen ja se Petrosakin oli rakastunut siihen muijaan silloin 60-luvulla, että meppäs kuule laulaan tonne jatsklubeille, niin, että kun mä näen sitten Petrosan siellä, niin mä tapaan sen. Totta kai se joo vittu, okei, tää on helvetin hyvä juoni. Jos se tietää, että tämä Petrosa tykkää jatsista, niin mihin se tarvii tätä ginaa? Se voisi kierrellä. En mä usko, että Miamiissa on niin montaa jatsklubia, että etteikö se voisi joka ilta kiertää jokaisen läpi ja niin kun tarkkailla niitä ja katsoa, että Petrosa saapuu johonkin ja sitten mennä vaan adios motherfucker, ampua suoraan, ottaa näin ja vittu silmät lentää kans päästä, kun aivot ja silmät lentää päästä, kun se ampuu sitä, niin en mä tiedä, miksi on oltava tää, mutta se on oltava, koska että saadaan nyt lisää draamaa. Tämä muuten näyttelee se Sandra, mikä se oli Santiago, niin hyvin laulaa kyllä tässä, että en tiedä, oliko peräti oikea lauluääni siinä ja näin. No totta kai siellä käy niin, että Petrosa tulee sinne, se on ihan, toi muija, toi ihan samannäköinen muija tällä ja sitten tulee pieni loppusota tässä, että kyllä sitten näin. Tää oli ihan ok jakso. Ehkä vähän vaisu, jos ottaa huomioon, että tämä oli kuitenkin niinku season finaale, että ei tää nyt kyllä mitään cliffhangeria jättänyt seuraavaa, että niinku tämmönen ihan perushyvä jakso, että jos multa kysytään, niin ehdottomasti Viking Bikers olisi pitänyt olla viimeinen jakso, niin se olisi jättänyt hyvän niinku cliffhangerin siihen loppuun, mutta nyt oli tää Heroes of the Revolution ja tässä ei edes mitään pointtia mun mielestä, miksi tämä pitäisi olla viimeinen jakso. En mä tiedä, onko ne miettinyt tämmöistä asiaa kauhean tarkkaan sitten. Mutta niin anyway, tämä oli viimeinen jakso ja tässä oli Miami Vicein nämä jaksot. Ennen kuin paljastan vielä mun top 5 jaksoa tästä seasonista, niin se pitää mainita vielä. Katsoja, kuka se nyt olikaan, niin ilmoitti, saattoi tietooni sen siellä edellisen jakson kommenteissa, että toi Don Jones oli Suomessa 90-luvun alussa niissä jossain luhta tuulitakkimainoksissa. Mä en löytänyt kauhean hyvää kuvaa siitä netistä kyllä, mutta niin kun semmoinen asia on ihan juttu. Siitä löytyi pitkä pätkä jotain Ilta-Sanomista, jotain artikkeleja, kun Don Johnson saapui Suomeen kyllä. Siinä oli kummallisia asioita tapahtui siinä, mutta se ei ole ehkä tämän aiheen piirissä asia, mihin mennään sitten, että näin. Mutta ajattelin mainita tämän asian sitten, että semmoinenkin tilanne on tapahtunut, kyllä, joo. Mutta parhaat jaksot seasonista 3 televisioista Miami Vice tulee nyt meikäläiselle lista tässä. Tässä oli paljon hyviä jaksoja tässä season 3. Tämä on mun mielestä kiistatta paras toistaiseksi tämä seasoni. Ja tässä oli paljon tämmöisiä 4/5 jaksoja. Oli vaikea valita. Mä oon pistänyt 5. tässä, että niin kuin 15 jakso Duty and Honor. Tää oli se Vietnam-sarjamurhaaja juttu. Mä tykkään Castillosta, jos se pääsee actioniin. Tässä oli hyvät actioni ja se juoni, miksi se on siinä paikalla. Parempi mitä oletin. Tai siis odotin hyvää, mutta se oli vielä parempi kyllä. Sitten numero 4 on Walk Alone, se vankilajakso, missä Tupsi joutui sinne vankilaan ja soluttautui sinne ja kävi sieltä kautta. Koittiin niinku selvittää siinä rikosta. Mä tykkäsin, no vankila on aina mielenkiintoinen miljöö ja tässä se oli tehty oikein hyvin kyllä. Sitten jaksona 3, mä tykkäsin tosi paljon tästä, missä oli toi Willie Nelson, Texas Ranger. Eli se, missä se oli löysi se huumekassi ja sitten alkaa esittää sitä kovanaama palkkamurhaajaa tai huumekauppiasta niille keltä se kassi oli hävinnyt ja sitten niin kun Crocketti yrittää esittää, että joo, mä oon huumekauppias ja Willie Nelson sanoi, että joo, mä tiesin heti, että sä oot kyttä saakeli, että mua ei kuseta. Willie Nelson asiamies ja tämä oli hyvä jakso, siis El Viejo oli se, 7. jakso jo. Sitten toiseksi paras jakso oli jakso numero 6, Shadow in the Dark. Se oli se, missä Crocketti alkoi niin kuin myötä elään tätä psykopaattia, joka niin kuin metsästi siellä niitä naapuruston tyyppejä, mikä koko ajan läheni lisää. Mä toivon, että tämä jätkä tulee vielä jossain kohtaa takaisin, tämä psykoäijä. Tämä oli jotenkin, jäi vähän turhankin paljon auki siis se, että mikä äijä se oli. Ja sitten mä tykkäsin sitä, niillä oli tämmöinen telepaattinen yhteys sen Crocketin kanssa, niin tästä saisi kyllä mun mielestä vieläkin enemmän irti sitten, mitä nyt saatiin kyllä. Tietysti ykkösestä ei ole epäilystäkään, paras Miami Vice-jakso tähän asti ikinä, mitä olen nähnyt.
Viking Bikers from Hell ja pääosissa Red Brown, tai siis sivuosassa. Ja siinä oli kovaa actionia, hauskaa kalkkunameininkiä ja nimestä lähtien jo hauskaa kalkkunameininkiä. Ja Red Brown, joka kiljui ja karjui ja se oli jotenkin, siis mä saatan ehkä olla vähän outo tässä mieltymyksessäni, mutta niin kuin kuitenkin mä pistän sen ykköseksi kyllä. Kerro, mikä sun suosikkijakso on Miami Vice Season 3 tai ylipäänsä Miami Viceista. Nyt on sana vapaa, estradi vapaa, ole hyvä. Kirjoita kommenttia sinne. Paina tykkää ja tilaa kanava, jos et vielä tilannut kanava. Meikäläinen pitää pienen Miami Vice-tauon nyt tässä, eli nyt kun mä nauhoitan tätä, on torstaipäivä 13.2. Ja mä yritän nyt katsoa näitä mun ostettuja leffoja, että mä saan unboxauksen tehtyä. Mä oon monta kattoa siinä, että mä taidan katsella viikonlopun yli nyt sitten aamuisin Miami Vicein asemesta näitä jotain ostettuja leffoja, mitä en ole vielä katsonut. Täytyy sanoa, että 24 jaksoa ja kyllähän siinä aamulla kun steppailee, niin siinä menee aina vähän reilu 5 kilometriä per jakso tulee, että no siitä kun laskee, niin voisi sanoa, että 125 kilometriä on tullut käveltyä tämänkin seasonin aikana, että niin kun, siinä on hyvä liikuntaharrastus, jos haluatte tehdä joskus samanlaisen pyrähdyksen. Kyllä, kiitos. Kiitos, että jaksoit katsella tämän ja palataan sitten seuraavassa Miami maanantaissa taas asiaan.